lumikeko, aurinko on jo ylhäällä. Vielä 5 minuuttia, äiti. Olet myöhässä, Bloom. Koulu! Voi ei! Miksi et herättänyt minua? Kello ei soinut, voi ei! Ai, uskomatonta! Hetkinen, koulu on ohi. Kello ei soinut, koska ollaan lomalla. Voi äiti, olipa typerä vitsi. Mutta menit lankaan, etkö vaan? Minua väsyttää. Siis takaisin nukkumaan. Sinun pitäisi mennä aiemmin nukkumaan. Valvoit taas tosi myöhään. Minä luin. Keijut, totta vai tarua? Etkö ikinä kyllästy näihin hassuihin tarinoihin? Ne eivät ole hassuja. Itse asiassa, nyt kun koulu on ohi, voit auttaa kaupassa. Ei! Huomenta, päivänsäde. Minä en aio viettää lomaani kaupassa. Voisinpa mennä jonnekin ystävieni kanssa. Kun olet vanhempi, voit mennä minne haluat. Kuinka paljon vanhempi? Olen jo 16, isä. Vain 16. Olet yhä pikkuiseni. Isä, tämä ei ole reilua. Kuule nyt. Parin viikon päästä lähdemme rannalle, kuten joka vuosi. Mutta kaikki ystäväni viettävät lomiaan yksin. Se olisi ollut paras lahja. No, lahjoista puheen ollen. Meillä on pieni yllätys. Niin, jotain, joka auttaa sinua liikkumaan Gardeniassa. Niinkö? Kiitti, isä! Upea, eikö? Niin, kiitos. Näitkö? Hän on sanaton. Enpä tiedä. Luulen, että hän odotti jotain paljon hienostuneempaa. Polkupyörän nopeusmittarilla. Skootterin Mike. Mutta ne ovat vaarallisia ja ne maksavat paljon. Yritetään säästää. Ehkä ensi vuonna meillä on varaa siihen. Hän ei ikinä muutu. Isä ei ikinä anna minun ajaa polkupyörää nopeammalla. Hei, Bloom! Vamailetko Gardeniassa tänä vuonna? En. Itse asiassa me olemme juuri lähdössä. Taas sinne rannalle vai? Lähetän sinulle postikortin meidän matkaltamme. Saat vaihteeksi nähdä jotain erilaista. Hei, varokaa sen skootterin kanssa. Se on uusi. Vietä hauska loma, Mitsi. Nähdään koulussa. Mikä kersu oli? Mene vaan, Kiko, mutta pysy lähellä. Mikä hatana, Kiko? Missä? Nouseva aurinko! Wow. Hyvänen aika. Näetkö tuon, Kiko? Aurinko tuuli! Mene pois senkin roisto tai tulet kokemaan keijun vihan! Hyvänen aika! Aikasi päättyi, keiju! Henget, viekää valtikka! Anna se valtikka! Et olekaan enää niin kova! Päästäkää hänet! Tai muuten minä... Hetki, mitä minä teen? Psst, näpit irti Kikosta. Tulehan niin rikollisin kuin pasliinin!
rakasta. Oletko kunnossa? No, olen. Sain valtikkani takaisin! Et pelota minua enää! Maksan vain takaisin samalla mitalla. Takanasi! Tapaamme vielä Bondi! Viimeinkin he häipyivät. Hei, oletko kunnossa? Vastaa! Hän tarvitsee apua. Lähdetään kotiin, Kiko. Knut, astu esiin. Sinä siis etäonnistuit. Se ei ollut minun syytäni. Valtikka oli jo käsissäni, kun tämä ihmistyttö tuli ja sotki kaiken. Ihmistyttö? Ei mikään tavallinen ihminen. Hänellä oli voimia. Hän torjui henkeni tuosta noin vain. Mielenkiintoista. Kuvaile häntä. No, katsotaanpa. Hän oli... Knut, missä lasisi ovat? Täällä, teidän korkeutenne. No laita ne päähäsi, idiootti! Likinäköinen jätti, naurettavaa. Jos hän pitäisi lasejaan, hän pärjäisi. Lopettaisit hänen puolustamisensa. Rillipäinen jätti näyttää heikolta. Hiljaa! Siitä tytöstä voi olla hyötyä. Ei huolta minun korkeuteni. Eräs hengistäni veitävän. Se on pala tytön vaatteista. Me emme tee sillä mitään, mutta metsästyspeikolle se on hyvä jälki. Näettekö? Hyvä. Palaa Gardeniaan ja etsi tämä tyttö. Mm. Tällä kertaa. Älä petä meitä! Bloom, en ole varma, ymmärränkö. Voisitko toistaa tuon kaiken? Juurihan minä sanoin. Hirviöt hyökkäsivät hänen kimppuunsa. Hän on jokin keiju. Selvä. Uskotko minua? En usko. On parasta soittaa poliisille ja viedä hänet sairaalaan. Ei, kiltti, älä soita. Hän herää. Miten voit, kulta? Ihan hyvin. Kiitos, kun autoitte minua. Ei kestä. Nimeni on Stella. Hei, Stella. Minä olen Bloom. Soittaisimmeko vanhemmillesi, Stella? Se voi olla vaikeaa. Tulen paikasta, mikä on kaukana täältä. Oletteko kuulleet Solariasta? Se on kuningaskunta hyvin kaukana. Mm-hmm. Minä olen Keiju. Olin matkalla kohti Alfean linnaa Magix-maailman, kun... Niin tietenkin. Minä soitan poliisille. Ei tarvitse olla Nero huomatakseni, että hän on sekaisin. No niin, uskotko minua nyt? Minä näen ja uskon häntä. Niiden olentojen hyökkäys pakotti minut tänne, planeetallenne. Tyttärenne pelasti minut. Hän torjui ne henget energiakilvellä. Itse asiassa en edes tiedä, miten tein sen. Keijun ei tarvitse tietää miten, hän vain tekee sen. Minä... Keiju. Tietenkin olet. Älä muuta väitä. Otitko sinä sen uuden harjoituskurssin Alfean linnassa? Se on paras koulu meidän ikäisille keijuille. Ei, älkää puhuko palturia. Olemme perillä. Trolli, tee työsi. Etsi se tyttö. Tätä tietä. Onko tämä huoneesi? Wow. Piirsitkö sinä nämä? Piirsin. Ne ovat upeita. Anteeksi, olen utelias. Ei hätää, kaikki hyvistellä. Tai kaikki ei ole hyvin. En vieläkään tiedä, mitä puistossa tapahtui. Bloom, käytit voimiasi pelastaaksesi minut. Olisit ylpeä itsestäsi. Minun maailmassani taika on osa elämää ja sinun voimasi ovat aivan normaaleja. Onko maailmasi sellainen? Onko? Kyllä, melkein. Mutta täällä on kivempaa. Kaikki on niin erilaista. Riippuu kai näkökulmasta, Stella. En vieläkään ymmärrä, mitä tapahtui.
Pelko ja muut voimakkaat tunteet herättivät sisäiset upeat voimasi. Sinulla on aina ollut ne, et vain tiennyt sitä. Ne vaativat vain keskittymistä. Energiallasi sinä pystyt mihin vain. Katso! Nyt on sinun vuorosi. Muuta ne takaisin. No? Ei mitään. En pysty siihen. Sinun pitäisi tulla mukaan Alfean linnaan. Se on Keijujen koulu. Uusi lukukausi on alkamassa. Voisit oppia hallitsemaan voimiasi. Sinusta tulisi varmaan paras Keiju. Missä Alfea on? Lumatussa Magicin maailmassa. Ajan ja tilan tuolla puolen, missä kaikki on mahdollista. Jos haluat nähdä sen, voin näyttää sen sinulle. Tämä on pohjaton postikortti. Katso tätä. Magics! Seuraa nyt minua. Ei enää pitkälti. Haju on vahva. Toinen Keiju. He ovat yhdessä. Hyppäänkö tähän niin kuin sinä? Oh. Kyllä, äkkiä ennen kuin portti sulkeutuu. Kadotin hajun. Hän katosi. Keijuja, naurettavaa. Tämä ei ole naurettavaa, vaan totta. Älä viitsi, myönnä. Me tiedämme, että Stella on oikea Keiju, mutta et uskalla myöntää sitä. Jos tämä on tyttäremme todellinen luonto, miten me voimme estää häntä? Alfean linna, upea, eikö? Viihdyt varmasti täällä. Mutta entä lukioni Gardeniassa? Tarkoitan, että kaikki tapahtuu niin nopeasti. No mieti asiaa. Minä lähden joka tapauksessa aamulla. Hyvä on. Minä mietin. Miten me pääsemme pois täältä? Helposti. Pitää vain hypätä. Hetkinen. Haju palasi. He ovat tässä talossa. Hyvin tehty, Peikko. He eivät pääse pakoon. Menemme sisään takaovesta ja yllätämme koko perheen. Mikä hätänä, Kiko? Leikimme myöhemmin. Meillä on nyt kiire. Mitä? Taas nälkä. Mutta sinä vasta söit. Joudut odottamaan hetken. Mitä se kani tekee? Tuhoaa keittiön. Kiko, tule heti tänne! Ne tytöt ovat täällä jossain! Sinun takanasi! Mitä? Selvitetään tämä nyt. Vince on taikavoima, Henki ja Keiju taikavoima. Voit itsestäsi sankarinsä löytää. Olemme Vince. Elmä, anna blondin potkia itseäsi. Blondi. Bloom, meitä on vähemmän. Heidät pitää hajannuttaa. Sain idean. Minä hoidan henget. No niin, Blondi. Haluatko nähdä, mihin minä ja Peikko pystymme? Sinuna valmistautuisin parantamaan itseni. Hyvä on. Katsotaan sitten, mihin te pystytte. Liekkimeri! Mitä minä nyt teen? Mitä? Miekkimeri! Wow, Stella osaa. Oho? Stella! Bloom, ei huolta. Kutsuin spesialistit. Ketkä? Mikä melu? En kuule mitään. Ah.
pistää hänet vankilaan. Sinne hän kuuluu. Mitä kiirehdit? Etkö halua pitää ensin hauskaa? En olisi niin itse varma. Tämähän on vasta ensimmäinen tehtävämme. Mitä minä sanon? Pysykää takanani! Sky, haluaisitko tehdä jotain? Tee jotain! Mitä? Minun vuoroni! Osui! Hyvin tehty, mutta ei tämä vielä ole ohi. Tytöt! No kuka haluaa maistaa miekkaani? Sanoinhan, että pystyt siihen. Minä olen Keiju. Tietenkin olet. En erehdy koskaan. Viimeinkin tämä loppui. Bloom, tässä ovat sankarimme. Riven, prinssi Sky, hei. Timmy ja Brandon, prinssin palvelija. Iltaa. Hei, minne luulet veneväsi? Saisin kaiken pienellä taijalla alkuperäiseen kuntoonsa. Kiitos, mutta pidän Bloom tästä tavasta. Valmis. Oletko varma tästä? Kyllä, isä. Lähden Stellan mukaan Magix-maailmaan Alfean linnaan. Soita meille heti, kun pääset perille. En vieläkään usko, että suostumme tähän. Entä jos sairastut? Mitä jos kohtaa näitä hirviöitä? Mitä isä, jos... lupaan olla varovainen. Bloom, me rakastamme sinua. Tulethan kotiin kesällä, kun lukukausi on ohi. Meille tulee ikävä. Minullakin tulee ikävä. Luulitko, että päästämme sinut noin vain? Ei, me tulemme mukaasi. Oikeasti? Wow, kiitos sisä, tämä on hienoa. Eipä kestä. Ja muutenkin, haluan todella nähdä tämän taikaulottuvuuden, josta niin kovasti puhut. No? Stella, onko se mahdollista? No säännöt kieltävät sen, mutta laithan on tehty rikottaviksi. Oletteko valmiina? Me synnyimme valmiina. Magix maailma! Se todella on olemassa. Uskotko meitä nyt? Tulkaa, mennään. Tunti on alkamassa. Seuraavassa jaksossa Bloom aloittaa uuden elämän Alfeassa. Mutta hän kohtaa myös pilvitornin noidat, ensimmäisen ongelmansa. Rauha ja Magix ovat uhattuina.